Mistä päin sinä tätä soutelit? No, minähän tulin tapaan jäljeltä päin. Ahaa. No joo. No tässä on kaloja paistellaan tässä. Kalaa paistossa. Istuhan pois nuotin. No tatuttiinpaa vaan. Joo. Kyllä elimä on kyllä kylmiä. Et sinä pesältäs tuu? Ei minä kun mulla on. Ei oo pesiä. Eihän sulla pesää kohtaa. Sä oot kummallinen mies, sä oot kieltänyt jo 20 vuotta, että sulla on pesiä. Joo, niin on tarastaa. Nä? Joo, on tarastaan pesiä vissiä, mitä ennen hävitettiin. Entä muuta pesiä? No otat tosta pienet. Onko kokeile sitä? Se on kyllä lasten tekemää vähän. Oothan tuo alamäkkeemänä muuten, niin. Mutta pirjihän on oikein väkevätä vettä. Joo, oikein tuntuu, joo. Kyllä. Hyvä on. Tähän pitää oikein hedelmisekin. Jos se herrat tietäis, mikä romantiikka tähän viidan keittiin sisältyy, niin hän keittäisi. Niin kai ne viisaamat tekeekin. En oo vuotenkana rannalla, mutta vielä muista rantaa koivu. Pienen ja kauloisen nyt, se oli kaukana rannoilla nyt, mutta myö kyllä saavuttiin. Joo, sitten tökkäs. Se on just niin kuin ei muista, kun tuntuu ylämäkki, tuntuu niin kyllä alamäkkeen kyllä jätkuli ajaa. Joo. Kyllä kääsana saa pakannen. Joo. No vettä, no tässä käy. Joko ne kalat on? Kato, nehän pallaa, kun pitäis käydä. No mitkäs tota... No tos. Pitääkö ne pelaa mut? Tota niin, mitkäs kaveri arvelet aamusella, kun nukutaan pitkään, niin... Eikö voi aamusella, kun kovin kerran sattaa ja tuo, niin... Pistetään vaan sikarit huuleen. Tällä kylmällä maanimalla. Joo. Nappas sinäkin kaverta. Joo. Rannalla vaan ollaan. Kun näkyy olevan just tuossa vieressä muita. Usko vai? Akkuja näkyy. Mitä? Boomari pitää olla. Kun pie on sekaan, niin iso on vika. Ota nyt semmonen reipas laulu. Kansanlaulu. Taistoihin tiemme kun toi, missä vuotien laulunne soi. Niin emme tienneet kun lähetti se oi, kuka joskus palata voi. Elämä tää juoksu hauissa vaan. Niin se oli määrätty vain kohtaloon. En mä tienneet, kun lähetti silloin, kuka jos... Mitäs porukkota täällä oikein on, saatana? No, mitäs sinä kukkoilet ja hännää sun maitossa? Minä olen vuoksunut mankilta nämä maat ja täällä on tullut neko kielletty ankarasti. Mitä sä oot kyttämässä meidän jokaista askelta? Eikä se on viisaata lähteä vetämään ennen kuin me lähdetään sua vedättää. Nyt sanotaan hyvällä nuotio, ettei tätä minun puuttua. Asia. Ja perkele, sinä sammut ennen kuin nuotio sammuu. Älä heittää. Kuules. Jos nyt heti lähdet vetämään kotias kohti, niin oot siellä paljon ennen kuin me. Minä määrään tässä rannassa. Ja Niemessä. Tulet pois heti. Kuitenkin toistaiseksi. Katsotaan sitten mitä tapahtuu, mutta kuitenkin tällä hetkellä... Tulet pois joka tapauksessa. Joo. Meitä keisari oiva. Eikä veristä juurikaan. Tovereissamme meillä on voima. Vapauttamme puolustamme. Veliksi tulkaan, kanta kaiken maan, niin onnemme tiellä käy ruuhun.
suutkin kukkimaan pois puu.